ystäväs tai prinsessakaan. En pikkulintu, joka tarvii auttajaa. Noup! On me paha. Pahikset nää kaikki entisii. Minulle on vuoroillansa hävinneet niin. Joten en oo apuna, ei ystävää saa. Pojat, kuka on? On paha. Oi on taika, kun tuhoutua. Planeettaan ja isaa. Oi on nästä, näin olla paha. Pojit heidän tuhan ja he surekoon. Siis on paha. Sen tuhoon ja kerron teille syyn. Mun heikkous on aina kurjuuteen ja pinaan. Toivot teidän murskaan ja he ruikuttaa. Tämä mielestäni huvittaa. En apua ne tarvitaan sun ihailua. Galaksinne hävitän ja huudan hei vaan. Miks? Arvatkaa. Koska olet paha? Tai no, tyttö.